Moi. Monille tulee jatkuvasti meiliin tällaisia niin sanottuja nigerialaiskirjeitä, joissa kerrotaan, että siellä kaukana Afrikassa niin me on saatu tämmöinen miljoona perintö, mutta pitäisi vaan lähettää muutama 10 000 euroa etukäteen, että se perintö saataisiin tänne Suomeen. No eihän me uskota tällaisia juttuja. Miksei me uskota? No tietysti me ei uskota siksi, kun se on ihan liian hyvä ollakseen totta. No aivan samoin. Jos joku poliitikko sanoo, että me voidaan käyttää 100 miljoonia euroja vuodessa, siis vuosittain, johonkin hyvään tarkoitukseen, ja se ei ole mistään pois, niin eihän sekään ole totta. Ei tietystikään. Näin ollen, kun pääministeri Antti Rinne sanoo, että 100 miljoonilla voidaan korottaa pieniä eläkkeitä, ja että se ei ole mistään pois, niin se ei ole totta. Jos näitä pieniä työeläkkeitä lähdetään korottamaan tämmöisellä summilla, niin totta kai se on pois muiden eläkkeistä, tulevista eläkkeistä, tai sitten työeläkemaksuja pitää nostaa, joka taas vaikuttaa kielteisesti talouteen ja työllisyyteen. En tiedä, mikä tällä kertaa sai puheenjohtaja Rinteen eläkelaukalle, mutta hyvä ehdokas on kyllä tuo Yleisradion uusi puoluekalluppi, joka tuli torstaina. Se on nimittäin demareille ja kepulle todella hankalaa luettavaa. Molemmat puolueet sen mukaan olisivat tuommoisia 12-13% puolueita. Kun demarit ja kepu gallupin mukaan on nyt jo 12-13% puolueita, niin ajatelkaa, mikä tilanne on silloin esimerkiksi vuoden päästä, kun kaikille on selvää, että nykyinen Rinteen hallitus ei pysty saavuttamaan kunnianhimoisia tavoitteitaan työllisyyden ja talouden osalta. Mikä niiden kannatus silloin on, kun on käynyt jokaiselle selväksi, että ei työllisyys esimerkiksi parane hallituksen pyrkimällä tavalla? No ei se gallupi kokoomuksellekaan mikään hyvä ollut. Me ollaan tuon gallupin mukaan 17%, eli kyllä meilläkin on vielä paljon tilaa parantaa. Paremmin uusimmassakin gallupissa pärjäsivät vihreät ja varsinkin perussuomalaiset, jotka molemmat on eräänlaisessa pelkobisneksessä. Vihreät pelottelee kauhistuttavalla ilmastonmuutoksella, joka kulman takana on jo uhkaamassa meidän elämäämme. Ja perussuomalaiset pelottelevat sillä, että ilmastonmuutoksen torjunta menee ja pilaa koko nykyisen elämänmuotomme. Tässä välissä on aika kapeaksi näköjään jäämässä se tila, jossa tällainen tolkun ilmastopolitiikka, jota kokoomus ajaa, voisi pärjätä. Toisin sanoen sellainen politiikka, jossa yhtäältä tunnustetaan ilmastonmuutoksen todellisuus ja vaaditaan ja tehdään siihen liittyviä toimia, mutta toisaalta tehdään täysin selväksi, että kukaan ei ole viemässä maitoa ja lihaa kenenkään ruokapöydästä eikä viemässä kenenkään autoa pihasta. Näillä mennään. Kiitos tällä kertaa. Moi. Ei vielä. Mulla on jälkiruot ihan koskematta.